Moikka! Minä olen Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään kun mä kuvaan on marraskuun viimeinen viikko. Kohta vietetään ensimmäistä adventtia. Tänään mä kerron mun päällä olevasta valmiista neuleesta, joka on tullut valmiiksi jo aika kauan sitten. Ja sitten mä palaan vähän Suomen kädentaidot messuille Tampereelle. Ja vielä annan teille muutaman vinkin, jos ootte katsomassa itsenäisyyspäivän vastaanottoa presidentin linnassa tai linnasta ja ootte tekemässä sinne itsellenne itsenäisyyspäivän bingoa. Mut hei, tervetuloa hetkeksi Heimolaan. Mulla on päälläni lentoneulepaita tänään. Tää on valmistunut mulla jo, nyt mä lunttaan täältä kännykästä, syyskuun 13. päivä, mut enhän mä oo tätä teille muistanut kertoa. Tää on mun ikinä ensimmäinen neulomani lento. Eli lentohan on Jonna Helinin neuleohje, joka on ollut Laine-lehdessä. Ja mä aloitin tämän toukokuussa, kun oli lentoneuleen yhteisneulonta, mutta sitten tää vaan jäi jotenkin ja sitten tein sen syyskuussa valmiiksi. Mulla on aika paljon muitakin valmistuneita käsitöitä, mitä on tässä syksyn aikana valmistunut. Mä en ole vaan saanut niitä teille kerrottua ja kuvattua. Ja mulla on tavoite, että mä pystyisin sen vielä teille tekemään ennen kuin ne neuleet mahdollisesti lähtee multa myös pois täältä. Eli siellä on joululahjaneuleitakin aika iso määrä. Mutta nyt palataan tähän lentoneuleeseen. Eli lentoneuleen ohje tosiaan on ostettavissa yksittäisenä ohjeena Rävelrystä, mutta se löytyy myös Laine-lehdestä numero 11. Mulle ei kauhean hyvin raklanhihaset välttämättä istu, mutta tää on toiminut kerrassaan hyvin. Tällä hetkelläkin mulla on päälläni mun rytmihame, se sinisempi tai kirkkaampi sininen, ja tää on aivan täydellinen yhdistelmä, nämä kaksi. Ja mäpäs kerron teille mun langoista, mitkä mulla on tässä käytössä. Mulla on käytössä Malabricon Mesittaa, joka on siis Malabricon lanka ja 100% villaa, merinovillaa, mä tarkistan nyt täältä. Ja tää on Superwash käsitelty, värjätty Uruguayssa ja kehrätty Perussa. Ja Merinon alkuperäkin on Peru. Rävelry kertoo tästä langasta näin hyvin. Ja tätä mulla on mennyt vajaa 2 vyyhtiä. Eli mulla on yhteensä mennyt tätä 170 grammaa. Eli tässä on nyt 30 grammaa, mitä mulla jäi jäljelle. Tää on lanka, jonka mä oon tehnyt vaihtokauppana jonkun mun YouTube-kanavan seuraajan kanssa. Nyt en muista, kuka se on ollut. Jos oon vaihtanut tän sun kanssa, niin laita kommenttia tohon alle, niin mä saan ajatukseni ja mä saan ajatukseni ajan tasalle. Sitten mulla on tässä kaverina tällä ollut
Handun Bumblebee ja tämmöisessä sinisessä värissä. Ja tätä on mennyt 86 grammaa. Tämän Mesitan värin nimi oli Becasso. Eli tämmöisillä on menty tämän paidan kanssa. Puikkokokohan mulla on ollut 6 tässä varsinaisessa neuleessa. Nyt en muista mitä se on ollut resoreissa, koska sitä en ole tuohon merkinnyt. Mutta tämmönen helppo pusero käyttää, vetää päälle. Ja mulla näistä ei kumpikaan kutita. En tarvitse tänne alle mitään suojaavia. Mutta tämmönen valmistunut tähän hetkeen. Laitetaan odottamaan tonne kirjahyllyn päälle nuo lankanöttöset. Sitten mulla on 2 asiaa, mitkä on täällä keskeneräisinä. Mulla on täällä jaskapipo. Mä olen neulonut tämän jaskapipon jo aikaisemmin valmiiksi. En ole teille valmiina tätä esitellyt. Mutta jostain kumman syystä, vaikka mä tein tämän mielestäni saman kokoisena, saman mittasena kuin aikaisempi isännän jaskapipo, niin tässä oli käynyt jotain. Tää ei ollutkaan niin hyvä, tää ei istunutkaan niin hyvin, joten mä olen purkanut täältä jaskapiposta kavennukset ja nyt mä olen tehnyt tänne 1 etusormen leveydellä uutta. Ja mun ajatus on, että mä teen tähän mittaa lisää koko tämän mun purkulangan verran, jota on täällä tämän verran. Ja sit mä teen kavennukset tästä kerästä, mikä on jäänyt. Eli tämähän on Katian lanka, merinojakkia ja puolisolla on aiemminkin tästä tehtyä pipoa olemassa ja hän tykkää niistä hurjasti, niin tästä tulee nyt toinen pipo sitten hänelle. Hän saa sopivana sen itselleen. Ensi vuoden käsityötekniikaksihan Suomen kädentaidot messuilla valittiin korjaaminen. Ja tällä hetkellä mä korjaan tota pipoa ja sitten mä korjaan myös omaa grain-neuletta. Mä laitan tähän viereen kuvan tästä grain-neuleesta. Mä oon tämän testineulonut aikanaan Anna Johannalle. Ja tää on ollut silloinkin kovin lyhyt malli, eli sanotaan kropattu malli. Ja nyt tää mun lankani on käyttäytynyt tässä niin, että tää on jotenkin entistä enemmän vetäytynyt ja lyhentynyt. Joten mä tein nyt niin, että mä poikkasin tän neuleen tästä kirjoneuleen yläpuolelta. Ja aloitin neulomaan tällä Dansk Pelsull langalla, mitä mulla oli iso kerä vielä olemassa. Ja lisäsin tänne näin pitkän pätkän tätä harmaata. Tässä on nyt mun vaaksan mitta. En ole tätä mitannut. Ja nyt mä teen sitten purkamalla täältä alhaalta päin tätä kuvioneuletta, mikä tähän tulee. Tää on pusero, jonka käyttö jäi viime talvena tosi vähäiselle sen tähden, että se oli niin lyhyt ja mulla ei ollut tämmöiseen tummanharmaaseen sopivaa mekkoa esimerkiksi mitään silloin. Ja jotenkin tästä tykkäsin kovasti housujen kanssa käytettynä puserona aiemmin, niin päädyin siihen, että jatkan tähän lisää mittaa. Mulla on tämmöisiä korjausasioita menossa ajatellen jo ensi vuoden kädentaidot tekniikkaa. Mutta hei, sitten
Suomen kädentaidot-messut, jotka tällä hetkellä on Euroopan suurin käsityötapahtuma. Mä olin siellä vaikuttajalipulla 3 päivää. Ja lähdin sinne perjantaina, olin yötä Tampereella Sokoshotellin villassa ja palasin lauantaina kotiin lähteäkseni sunnuntai-aamuna uudestaan. Ja olin siellä ystävien kanssa, täältä päin lähdin Katjan kyytiin ja ajeltiin siihen Lempäälän Real Parkin etäparkkiin, josta sitten hypättiin messubussiin. Ja etäparkki toimi tosi hyvin. Bussi oli aivan täynnänsä väkeä, kun lähdettiin siitä etäparkista. Tuntui tosi kivalta kuunnella sitä valtavaa puheen sorinaa ja sanoinkin siinä Katjalle, että täällä on enemmän ääntä kuin edellisellä viikolla Lontoon metrossa. Väki oli kovasti menossa ja kuuli siellä suunnitelmia ja ajatuksia, mitä messuille on. Perjantain ja lauantain kulin siellä Katjan kanssa ja mulla oli tehtynä vähän listaa, missä haluan käydä. Ihan ensimmäiseksi mentiin käymään Boutique Frillan kojulla, koska olin tilannut etukäteen sieltä Pinjo Designin nämä korvikset, kuusikorvikset, tämmöiset valkoista koivuvaneria, missä on ihanat hopealaukkaset tuolla alhaalla. Ja sen lisäksi Pirjolla oli mulle siellä asia, jonka otin häneltä sitten mukaani myös. Elikkä se hoidettiin ihan siinä ensimmäisenä. Sitten me kierreltiin, katseltiin, ihmeteltiin. Mun ensimmäisen päivän ostokseni olivat Kainorin osastolta. Mä ostin sieltä lapasblokit ja sitten kerään roikottimen ranteeseen. Elikkä tässä on tää kerän roikotin. Näitähän nyt oli tosi monella muullakin valmistajalla. Mulla on aiemmin ostettuna semmonen nahkanen keränpidin, mutta se on jäänyt jostain syystä käyttämättä ja nyt halusin ostaa tämän Kainorin ja kokeilla. Tässä on siis 2 näitä pystyasiaa, eli tähän saa isomman ja vähän matalemman kerän myös sit helposti laitettua. Siellä sai valita tämän vanerin. Mulla on yllätys tämmönen neulekuvio, mikä on, täällä on harmaata, tuommoista koivun väristä ja sitten sinistä ja punasta. Ja sitten halusin siihen tämän sinisen roikottimen. Eli tämmöset. Ja sit mä ostin sieltä 2 lapasblokkia. Elikkä tän näköisiä. Täällä on 3 eri kokoa lapasta ja jokaiseen on oma peukalokohtansa. Elikkä lähtee tällainen irti täältä. Nämä olisi voinut olla jo käytössä, koska kohta näette, mutta enpä ole saanut aikaiseksi. Mutta uskon, että nämä on hyvät. Mulla on sukkablokin yksi koko olemassa lapasblokkeja. Mutta saattaa olla, että ne tulee vaikka kiertoon jossain vaiheessa, jos mä koen, että näillä mennään pelkästään eteenpäin. Sitten mä olin etukäteen katsonut, että Kimmi myy markileimasinta.
Ja mä ostin sieltä tämmöisen markileimasimen, mihin mä pystyn laittamaan tekstin ja leimaamaan kankaalle tai kartongille tai tarralle tai mihkä vaan. Elikkä tämmönen lähti sieltä myös mukaan tällä kertaa. Nämä oli ne mun perjantain ostokseni. Tosiaan nämä kuusikorvikset, mä tykkään näistä aivan hurjasti. Nämä oli mulla eilenkin korvissa, kun kuvattiin työpaikan jouluhartausvideo. Sopivat kerrassaan hyvin, vaikka se lumi täältä, mitä mä jo kuvasin tuossa ja laitoin näkymiin, on kadonnut aivan täysin. Eli tällä hetkellä mennään ihan vihreällä nurmella ja vesisateella. Mutta luotetaan siihen, että lumisiakin kuusia vielä tulee. Sitten vielä, mitäs muuta sieltä lähti messuilta mukaan? Mä ostin varmaankin sunnuntaina sitten tämmösen Kaisa Turtiaisen trikoopalan, ylläri, tämmösen sinisen. Tää oli puoleen hintaan, enkä malttanut jättää sitä sinne. Sitten aiemmin jo kiertelin, katselin, etsin mekkokaavaa ja mekkokangasta. Mä pohdin siinä kankaan välillä, kudotun kankaan ja trikoon välillä. Ja sitten kävin monta kertaa Tiny Birds Fabricin Marikan kankaita katsomassa, koska Marikalla oli tullut sekä viskoosina että trikoona uutuuskankaat, kädentaidot messuja varten. Ne kaikki 3 väriä oli semmosia värejä, että ne oli ihan täydellisiä mulle. Ja mietin mitä väriä ja mitä mallia. Siinä lähellä oli onnistuvan kaavamyynti. En ole koskaan tehnyt onnistuvan kaavoilla mitään, mutta Marikalla oli onnistuvan kaavoilla ommeltua mallia siinä matkassa. Jotenka lähdin sitten ostoksille sinne onnistuvalle ja ostin tällaisen pilkkeen mekon. Tää on tämmönen kello ja frillahelma mekko. Voit valita, teetkö kellohelman vai teetkö frillahelman siihen. Ja vyötärö tulee vähän tänne korkeammalle, ei tonne ihan vyötärön kohdalle. Ja vartalotyyppi S-standardi sopii monelle eri vartalotyypille. Ja tää nyt oli trikoolle tai joustokollegelle tää malli. Ja ajattelin, että lähdenpä tällä sitten kokeilemaan jossakin vaiheessa. Ja tämä kaavahan sitten päätti sen, mitä kangasta mä sieltä Marikalta, Tiny Birds Fabricilta ostan. Ja väriä pohdittiin. Siinä oli vieressä käytävän toisella puolella Lucky Omenians Jennin koju. Ja siinä Jenni ja äitinsä Tiina. Ja sitten tosiaan milloin kukakin siinä sattui olemaan. Siinä oli neuletarinoita Satu välillä. Sitten oli Katja mukana. Ja sitten sunnuntain matkaseurana ollut Pirittakin pääsi vielä pohtimaan ja miettimään, että millä mennään. Ja loppuviimeksi mä päädyin Tiny Birdsin tämmöiseen ihanaan violettipohjaiseen kankaaseen. Ja mä otin 2 metriä tätä kangasta, joten tästä tulee nyt mennen tullen se mekko. 85% on tässä puuvillaa ja 95 tietenkin ja 5% elastaania. Ja tällä mä lähden tekemään. Ja sit mä näytän vielä, mitkä ihanuudet mä sain sieltä matkaan. Eli tämmöiset koivuvanerille, suomalaiselle koivuvanerille tehdyt ihanat korvikset.
Ja näitäkin mä oon käyttänyt jo tosi paljon. Aivan huippukorvikset mun korviini on olleet nämä. Aattelen, että kun adventin aika alkaa, kun siirrytään violettiin kirkkovuoden väriin, niin näähän sopii työvaatteiden kanssakin aivan huipusti. Sitten muutama ostos vielä, vai onkohan se yksi ostos. Mulle tuli olo, että mä haluan kokeilla jotain paksumpaa sukkalankaa. Ja ensin ajattelin oikeasti, että neulonsukat. Ja kävin sitten Vuonuen Kojulta ostamassa uutta Tarmo-sukkalankaa. Mulle lähti siitä Tarmoa 2 vyyhtiä, jotka on nyt jo kerillä. Elikkä tämmönen tumma petrooli ja tumma okra. Ja kun osti nämä langat, niin sai ohjeet hiiden hirven hiihtosukkiin. Mä en kuitenkaan sitten näitä sukkia päätynyt neulomaan, vaan mulle tuli semmonen olo, että mä haluan tehdä näistä lapaset. Ja nyt te näette viimeistelyä vaille olevat peltolapaset. Tää on Riikka Oksasen malli, joka löytyy ilmaisena Rävelrystä. Ja mä käytin näihin 275 puikkoa. Ois voinut ehkä olla 3 puikko, mutta musta tuntuu, että haluan tehdä nyt tiukkaa. Ja siksi se 275. Tää on tosiaan Rävelryssä ilmainen ohje ja tommonen kiva kirjoneule siihen tulee. Kiilapeukalo ja sitten mä vähän muokkasin mallia. Siinä oli pikkusen erilainen toi kirjoneule täällä kämmenen puolella. Ja nyt on pakko sanoa teille, että mielestäni mulla oli koko aika lankadominanssi ihan samalla lailla. Mutta kun katsoo näitä lapasten kämmeniä, niin etenkin tässä oikean käden lapasessa näkyy eri painotteina noi tumma petrooli. En tiedä mitä on tapahtunut. Olen tehnyt televisio katsoessa, YouTube-kanavia katsoessa näitä. Voi olla, että on käynyt siinä jotakin. Mutta katsotaan, miten ne näkyy sit vielä, kun mä oon viimeistellyt nää. Elikkä nyt lapasblokkerit pääsee töihin. Laitetaan nää, päätellään, laitetaan nää veteen ja katsotaan minkälaiset lapaset näistä tulee. Sitten, mitäs vielä? Sitten kierreltiin siellä osastoja tietenkin paljon ostamatta myös mitään. Neulen nurkassa olin ystävien kanssa jokaisena päivänä. Kiitos Neuletarinoita Sadulle, että taas olit järjestänyt sinne ihanasti neulennurkka-mahdollisuuden. Oli tosi kiva jutella teidän kanssa siellä, kulkea siellä ihmisten parissa, jotka olitte tulleet sinne neulennurkkaan. Oli kiva jutella teidän muiden tubettajien kanssa ja ihana jokainen teistä katsojista, jotka tuli erikoisesti siellä sanomaan moikka tai erityisesti kertoivat siinä kun kuljin, että katsotte. Tealle semmoset terkut, että entistä kollegasi en ole vielä messujen jälkeen nähnyt, mutta laitan viestinä vaikka terveiset perille, jos ei tässä ennen joulua nähdä missään. Oli ihana, kun tulit esittelemään Blue Moment -takkiasi ja oli kiva nähdä yksi ihminen nyt tässä nimeltä mainittuna.
sitten saatiin vinkkiä siitä, että Laine Publishingin Instagramissa oli mainittu siitä, että kaikki some-ihmiset tulkaa käymään Laine Publishingin kojulla tai Laine Launchissa nimenomaan. Siellä Laineen markkinointipäällikön kanssa juteltiin ja sieltä sai Laineelta muistamisen. Katsotaan. Sain Laine-kalenterin ja sitten tämmöisen Laine-muistivihkon. Olen onnistunut jo kahvitahran tähän laittamaan. Täällä on valkeat sivut. Ja Hardwike Laine lukee tässä takana. Ja tämmönen kaunis sinapin keltainen sävy. Mä olen ostanut jo itselleni Laine-kalenterin, jotenka nyt seuraa arvonta. Arvon tämän kalenterin teidän katsojien kesken. Ja koska vuosi alkaa olla näin pitkällä, kohta siirrytään joulukuulle, niin tehdään niin, että tämä arvonta kestää 15. päivä joulukuuta asti. Voit kirjoittaa tuohon alle osallistuvasi arvontaan. Ja tietenkin olisi kiva, jos kirjoittaisit jonkun muun kommentinkin siihen. Elikkä, jos sulla on jo tää Laineen kalenteri, niin voit osallistua silti arvontaan. Mutta kirjoita siihen, että omistan jo Laineen kalenterin. Jos arpaonni osuu sinuun, niin laitan sinulle jonkun muun asian siihen. Katson tonne sivulle, koska mulla on siinä iso pyykkikorillinen erilaisia korkkaamattomia muistivihkoja. Paksumpaa ja ohuempaa, kovakantista, pehmeäkantista. Siinä voisi olla ehkä sulle voitto. Mutta tosiaan kirjaa siihen kommenttiin sitten, että minulla on jo Laine-kalenteri. Ja sehän tarkoittaa, että jos arpaonni osuu ensimmäisenä sellaiseen ihmiseen, jolla on jo se Laine-kalenteri, niin Laine-kalenteri arvotaan uudestaan, että se pääsee sellaiseen kotiin, jossa ei vielä sitä ole olemassa. Tämä on siis kalenteri, missä on ihan tämmöiset kalenterisivut. Selkeät, kellonajat on 8-20. Sen lisäksi tänne on laitettuna maailmanlaajuisesti erilaisia käsitöihin liittyviä tapahtumia. Suomalaiset nimipäivät täällä löytyy. Ja tämmönen ihana ruskea nahkakansi, joka neulojan suosikkikalenteri Weekly Planner Built for Crafters. Elikkä tää lähtee arvontaan. Ja laita kommenttia tohon alle ja arvonta tapahtuu 15. päivä joulukuuta. Siihen mennessä laita kommentti. No hei, sitten vielä vähän tulevasta. Mä olen harjoitellut vähän, tiedättekö, korkokengillä kävelemistä. Mulla on korkokengät ollut viimeksi jalassa ennen tätä marraskuuta, varmaan reilu 2 vuotta sitten. Ehkä jossain, nyt sanon väärin. Viimeksi korkokengät on ollut jalassa 5. päivä joulukuuta viime vuonna. Tarvitsin pitkän puvun kanssa korkkareita. Ja muuten olen kulkenut paljasjalkakengillä. Nyt meillä on kutsu juhliin, joissa juhlapukeutumiseen kuuluu korkokengät. Ja mun
korkokengät, joita olen teille joskus aiemmin näyttänyt, jotka on mun mittojen mukaan mun jalkaan tehdyt ja muokattu, ne on tällä hetkellä vähän työn alla, koska mä tarvitsen ne itsenäisyyspäivänä. Samoin mun paras iltapukuni on muokattavana, koska mä tarvitsen senkin itsenäisyyspäivänä. Nyt, jos teet itsellesi linnanjuhlapingoa, niin laita sinne kohta. Näin Kopleriinan käsilaukun. Voi olla, että muillakin on Kopleriinan Sannan tekemä juhlalaukku, mutta mulla ainakin on. Koska ne Kopleriinan Sannan tekemät kengät ei varmaan näy sieltä mun puvun helman alta, mutta se hopeavärinen nahkainen käsilaukku näkyy. Toivottavasti. Ja sitten voit laittaa sinne pingoon myös näin vuoden 2024 korut. Elikkä Linnan juhliin pääsen Pinjo Designin vuoden 2024 korut korvissani ja ranteessani. Eli tämmöistä täällä on tulollansa. Jännittävää, ihanaa, uutta. Laitan tähän kuvan siitä puvusta, joka oli 10 vuotta sitten päälläni. Ja se on sitten teille suurimmalle osalle yllätys, minkälaisella puvulla tulen sieltä tänä vuonna. Puku on sama, mutta aivan ihana Eini Ompelija Hämeenlinnassa on sitä muokannut. Jännittävää asiaa vuoden joulukuulle tänne tällä hetkellä. Mut hei, ei tässä vielä kaikki. Muistakaa myös se, että suomalaisten neule-podcastajien joulukalenteri alkaa jo tällä viikolla. Käykää kurkistamassa luukkuja. Mun oma luukkuni on vasta joulupäivänä. Sattuneista syistä pyysin, että se menisi sinne joulukuun puolivälin jälkeen, koska meillä vietetään myös itsenäisyyspäivän jälkeisenä viikonloppuna tyttären valmistujaisjuhlia, eli tässä on monta asiaa tulossa. Mutta hei, nyt mä jatkan muita asioita täällä. Ihana kun olit mun seurana. Kiitos kaikesta siitä yhteisestä, mitä meillä on matkalla. Ja seuraavan jakson vielä näette joskus sen arvonnan jälkeen, elikkä puolessa välissä joulukuuta. Kiitos kun ootte siellä. Jättäkää kommenttia, osallistukaa arvontaan. Moikka!